vähän erinäköistä kuin eilen. Päästiin tänne jääreunoittain niin tulokasretkiryhmän kanssa. Tämähän nyt kyllä näyttää niin kuin vetten päällä menisikin jo tässä kun tää jää on, mutta se avovesi on sitten tuolla. Miten näkyy kuvassa, mutta aika hyvin on halkeillut tuo jää ja tuo keikkuu vähän jos sitten tuo jää tosta nousee ja laskee noin, niin halkeimien reunat näkyy tuosta. Tää on kyllä sileitä hyvää jäätä luistella.